Jaha, lähdetään. Triumfin ensi lenkille 2022. Tulin tän Triumfi hakemaan Harrin varastolta, Storakelta täältä, missä se on hyvin talvehtinut. Niin ei muuta kuin tehdään pikku lenkki. Okei. Laitetaan kamata, lähdetään tonne päin. Morjes! Kierrellään vähän pikku hakekasat tästä näin. Jaha, ja täältä. Kierretään tuossa semmonen jutin lenkki. Lähdetään katsomaan. Risteysalueet on täynnä irtosoraa vielä, että saa aika varovaisesti kruisailla nois. Tarkka paikka. Ja sitten. Vedetään tästä hiiden kiukaan retki. Pysätään tähän hiukan. Aika äkkiä paljastui se, että oli jäänyt nuo kaulus auki. Sen verran viileetä vielä, kyllä se paljastaa varusteet, missä on vähän väliä. No niin. Kaula kiinni. Tuosta noin ja tuo tohon tollain noin. Petskari vie. Okei.
Laitetaan hanska paikalle. Katsotaan, että ei jää ranteet paljaaksi. Tuosta ja jatketaan matkaa. Tonne päin mennään. Täällä poltetaan. Aika paljon on soraa vielä. Saa olla varovainen, kun täällä ensimmäisiä reissuja tekee. Ettei käy ohraasesti. Oho. Tuossa on tommonen. Tässä on tämmönen tiukka paikka näin. Varovasti, kun päristelee menemään. Ei meillä ole hätiä miti. Nyt tullaan taas aukeelle. Tässä on vähän sitten varmempaa veivata. Neulon silmän vasempaan ja sataa oikeaan. Loiva vasen, antaa mennä vaan. Hiirikiukaat nyt sitten hei. Hiirijärve, hiirikiukaat. Tsiikakkaas, tosta on noin oikealle. Tuolla näkyy mäjepää, noin tuolla. Näettekö? Siellä. On täällä ennenkin asuttu. Komia. Mä tykkään noista. Kiva, että tulee taas kesä, niin pääsee kolumaan mettiin, kattelee noita muinaishautoja, että mitä on vielä käymättä. Jokunen niitä on kartasta nyt katsottu, että missä haluaa käydä ihan tässä Nakkilankin ympäristössä. Koko aika löytyy lisää paikkoja, kun on tarpeeksi utelias. Tuolla mettässä on jutin hauto. Hei, mikä iso lintu tuossa. Komia. Mihin sä nyt menet? Näettekö te? Kattokaa nyt, tuon se menee. Se meni tuon noksaan. Oliko se joku haukko vai? Joo. Hieno. Pitkä talvi. Joo, pitkä talven jälkeen tulee äkkiä kesä. Nyt sama tien alkaa kaikki vapusta, kaikki tapahtumat. Niin tulee taas kiirutta. Se on hyvä, että elämä on life. Ei tarvitse maata kulmasohovasta.
hoi. Tiukko vasen. No, ei paljon irtosoraa ollut, ihan turhaa hiljen. Ois täytynyt vetää hanaa vaan. Kirjärve Harjavalla risteys tulee ja on soraa täynnä. Nää on kivoi. Sieltä tulee auto. Jaa, se kääntyy tänne. Jaa, se kääntyy tänne. Tyttö ajaa mopetilla takki auki. Ei täällä niin lämmin ole. Kääntyyköhän se, eikä. Nää on. Sieltä tulee toinen prätkämies vasta. Hieno näyttävä näky. Vettä pärskii niin pirusti. Mennään tästä tänne. No.
peruutetaan rimppi tohon tommoselle seisakkeelle. Tässä se on prätkäjätkä seisakke tähän näin.